Elli Pikkujämsä, todella hienoa nähdä pitkästä aikaa. Haluatko ihan aluksi kertoa kaikille katsojille, että missä me ollaan tällä hetkellä? No me ollaan syömässä Örebrussa keskustassa. Mokkadeli, aika vakkari paikka. Joo. No haluatko vielä kertoa, että minkä takia me ollaan Örebrussa tällä hetkellä? No sen takia varmaan, että mä pelaan ja asun täällä. Ja Janne tuli vierailulle. Sun peliura on tosiaan tuonut sut Ruotsiin, mutta ennen kuin me lähdetään käsittelemään sitä, niin palataan ihan sinne sun jalkapallon alkuvuosiin. Et mikä on sun ensimmäinen muisto jalkapallosta? Ihan ensimmäinen. No varmaan menee sinne Runosmäen nappulaliiga-ajoin. Silloin mä aloitin, niin ne on mun ekoi muistoja, kun mä siellä pelasin. Muistatko sä yhtään, että missä vaiheessa nousi esiin ajatus siitä, että sä voisit alkaa harrastamaan jalkapalloa? No ajatus oikeastaan syntyi siitä, että silloinen ystävä Iines Lehkonen oikeastaan kysyi mut mukaan treeneihin. Ja siitä se sitten lähti se idea. Sä tosiaan oot kotoisin Runosmäeltä ja samoin nurkilta on tullut myös muuan Luka Sadetski. Mitä sä muistat niiltä sun ensimmäiseltä pelivuosilta Runosmäessä? Varmaan tämän kuuluisan hiekkakentän. Ja mitäs mä muistan? Hyvät pelit ja tehtiin paljon maaleja. Me oltiin ihan hyvä nappulaliigajoukkoja. Niin varmaan noi muistot ja muut kanssapelaajat ja valmentajat. Sä pääsit melko nuorena Tepsin edustusjoukkojen rinkiin mukaan. Niin oliko sulla jo itsellä siinä vaiheessa ajatuksia, että sinussa on potentiaalia vaikka mihin? No totta kai nyt jollain tasolla. Aina haluaa unelmoida, että on potentiaalia ja pääsee mahdollisimman pitkällä. Mutta silloin just vielä oli paljon muutakin ja muita harrastuksia, niin oli aika ajatukset avoinna, mutta aina unelmoin. Mä oon kuullut vähän palloseuraa pitkän edustaneet nettalaasiat, semmoista juttua, että sun ensimmäisiin harjoituksiin liittyy jokin hauska muisto. Et tiedätkö sä, mistä on puhe ja haluatko sä kertoa katsojille? Mä en muista, oliko ne ihan ekat treenit. Mulla tulee vain ja ainoastaan mieleen yksi keissi siltä ekalta vuodelta. Me pelattiin 5v5. Ja hän tuli vaihdosta kentälle ja tuli blokkaamaan mun vastapalloa ja mä asuin suoraan hän päähän. Ja niin hän sitten taisi olla muutaman päivän nukkumassa. Mut ilmeisestikään ei kovin pitkiä kaunoja tullut siitä tilanteesta. Ei, mä toivon, että kyllähän silti musta vielä vähän tykkää. Toivon mukaan. No, muuttiko se edustusjoukkue jotain sun omassa tekemisessä tai ajattelussa? Se, kun mä nousin eka kertaa edustusjoukkueeseen, niin totta kai pelit koveni aika paljon. Niin olihan se nyt ihan erilaista ja ehkä silleen kuitenkin paljon enemmän ammattimaista. No toisaalta se sama rentous ja sama, niin kuin, miksi mä pelaan jalkapalloa, pysyy, mutta varmaan asiat, mitä sitten niin kuin arjessa, niin muuttu ehkä vielä seuraavalla asteikolla. No yleensä siinä vaiheessa, kun siirretään edustusjoukkueen puolelle, on tehty jo valinta siitä, että keskitytään vaan jalkapalloon. Mutta sä kuitenkin nappasit pelivuosina vielä nuorten olympialaisessa hopeeta, vai oliko se hopeeta, niin miten se oli mahdollista, että sä olet jalkapalloilla edustusjoukkueessa, mutta silti nappasit mitalia nuorten olympialaisissa? No varmaan iso kiitos siitä menee Sami Haltialle, että hän mahdollisti mun, tai hän ei haitannut se, että mä vedin keväällä muutamia kisoja ennen kuin sit siirryin taas jalkapalloon kesäksi. Niin kyllä se toimi yhdistämällä. Mä kävin treenaamassa yleensä koulun jälkeen. Vähän kävin lumilautaileessa sit putistreeneihin tai toisinpäin. Miten sun mielestä lautailu ja jalkapallo tuki toisiaan? No toi on aika klassinen kysymys ja mä aina varmaan vastaan samalla tavalla, mutta kyllä mä sanoisin, että lumilautailussa esim. Tietynlaiset
jalkalihakset tai tietynlainen tasapaino, pystyy ottaa eri tavalla iskuja ja muuta. Niin varmaan siinä suhteessa. Ja sitten ehkä mitä mä sain futiksesta lumilautailu oli se, että mä jaksoin painaa aika monta päivää tai niinku yhtä putkea mäis, koska mulla oli semmoinen kunto, että ei lopu kunto, sanotaan näin. No, miksi sä loppujen lopuksi päätit sit valita sen jalkapallon? No siinä oli aika monta asiaa, mitkä tapahtui sit samaan aikaan. Mä loukkaannuin just silloin ja mä vaihdoin joukkueet ja muuta. Niin se oli aika monen asian summa. Niin sitten parannuin loukkaantumisesta sitten vasta niin kuin loppukeväästä. Niin silloin oli helppo siirtyä sitten vaan futikseen ja näin. No sen lisäksi, että sä oot edustanut Suomea lautailussa, niin sä oot tuttu myös jalkapallon maajoukkueista. TPS-vuosina sä olit monesti nuorten maajoukkueen runkopelaajana ja jopa kapteenina. Niin mitä sun mielestä nuorten maajoukkue antoi sulle? No se antoi paljon. Paljon kokemusta ja pääsin matkustamaan ja oppimaan, että millaista on NS edustaa Suomea jo nuorena. Niin antoi niinku hyvät siivet niinku nykypäivää. Sä edustit palloseuraa vuoden 2017 loppuun asti. Sen jälkeen tie vei vähäksi aikaa pääkaupunkiseudulle ja vuonna 2020 sä siirryit tänne Ruotsiin ja KIF Örebroon. Niin miten se siirto käytännössä tapahtui ja oliko muitakin vaihtoehtoja? No se siirto tapahtui niin, että mulla oli tryoutit täällä Örebrossa ja tulin sitten käymään viikoksi ja tutustumaan kaupunkiin ja joukkueeseen ja niiden ajatusmalliin. Ja sitten alettiin puhua sopparista ja he ilmoitti, että voisi tehdä mukaan sopparin. Ja sitten joulukuun 2019 niin päätin sitten, että nyt tai ei koskaan, niin on hyvä mahis ottaa seuraava steppi. No, miksi just KIF Örebro? No se kuulosti hyvältä vaihtoehdolta just silloin ja semmoiselta, että mä koen, että se on ei liian iso askel, mutta tarpeeksi iso kuitenkin. Pieni kasvun paikka, mutta kuitenkin silleen mulla on mahis päästä pelaamaan ja saada peliaikaa ja vähän isompaa roolia. No, jos sä vertaat harjoituksia KIF Örebros ja Turun palloseurassa, niin miten ne sun mielestä eroaa toisistaan? No, niistä alkaa olla jo vähän aikaa niistä treeneistä, mutta onhan Ruotsissa vielä huomattavasti niin kuin suurempi tasoero. Tai kyllä niin kuin tempo on vauhdikkaampaa, niin ehkä sillä tavalla niin huomaa, että se tempo on nopeampaa. No, onko tuon temon lisäksi pelillisesti jotain muita asioita, mitkä eroavat Suomesta? No, mä en sanoisi, että nyt liikaa. Täälläkin on suht taktista, ja niin on Suomessakin. Niin suurimmat erot tulee just siinä, että ehkä niinku just fyysisiä eroja tai sen kuinka nopeasti palloa pistetään liikkeelle, niin ne niinku tekee sen huomattavimman eron sit loppujen lopuksi. No, millaisena sä pidät sun omaa roolia joukkueen sisällä? No, sekä kentällä että kentän ulkopuolella. Eli mä sanoisin, että mä oon sun äänekäs ja tämmönen musikaalinen ihminen. Sä oot tosiaan ollut pitkään Turun palloseurassa, olit joukkueen DJ:nä ja myös maajoukkueessa olet ollut DJ:nä, niin jatkuuko sama myös täällä Örebrossa? Joo, kyllä mä sanoisin, että se on, me nauretaan yhden joukkueelaisen kanssa, kun mä tuun koppiin, niin yksi meidän joukkueelainen aina pysäyttää sen musat ja sanoo, että joo, Elli tuli, että ota sen musat. Ja mun tulee välillä vähän semmoinen olo, että okei, anteeksi, ei niin kuin aina tarvitse vaihtaa, mutta joo, kyllä mä aika paljon on musa vastaavana. No, vaikka sun peliura jatkuukin täällä Ruotsissa, niin sä oot tuttu näkyy myös kotimaan kentillä, sillä sä oot noussut Helmareiden vakiopelaajaksi. Mitä se A-maajoukkueessa pelaaminen merkkaa sulle? Paljon. Tai mulle Suomi on iso juttu tai niin kuin tärkeä juttu. Kotimaa
niin että saa edustaa ja pukea sen paidan päälle, niin on mun mielestä tulee semmoinen etuoikeutettu olo. Niin itselle se merkkaa todella paljon. No, heinäkuussa sä pääsit edustamaan Suomeen EM-kisoissa, niin millainen kokemus se oli? No uskomaton. Näin jälkikäteen, niin kyllä sit jää paljon, niin kuin sanotaan näin, että paljon muistoja ja oli silleen niin kuin osittain pitkä kuukausi ja tapahtui aika paljon ja tuloksellisesti ei ehkä silleen niin kuin paras, mutta me tiedettiin myös, että tarvii tehdä todella paljon, että noit huippumailta saa pisteitä, mutta oli niin siisti nähdä, että kuinka paljon ihmisiä oikeasti tuli katsomaan naisten futista ja kannustamaan ja kuinka paljon suomalaisista lähtee ääntä. No, huomasitko siinä eroja siinä pelin aikana vai keskittyisikö siinä pelin aikaan ihan samaan tavalla kuin muissakin peleissä? No totta kai siis jokaisen pelin on vähän erilainen latautuminen ja nyt tietty EM-kisoissa, niin jokainen voi vähän kuvitella, että siellä on kuitenkin se helposti 17 000 katsojaa, niin tulee siihen pieni ekstra lataus, mutta sitten taas toisaalta sit kun peli alkaa, niin vähän niin kuin sille kaikki unohtuu ja sitten vaan alkaa keskittyä siihen pallon potkimiseen. No sä oot ollut melko kiireinen seuraajoukkueen ja maajoukkueen kanssa, mutta onko sulla riittänyt aikaa myös Tepsin seuraamiseen? Kyllä, mä tuloksia seuraan ja aina kyselen, että niin, miten pelit meni kavereilta. Niin, kyllä mä pidän sen aina kuitenkin siinä suht lähellä. No, mitä TPS sulle merkitsee? No, se kuvastaa mun kotikaupunki. Kuitenkin TPS on itselle se, mistä mä lähden nappulaliigan jälkeen. Ja kuka antoi mulle kuitenkin siivet sit siihen, missä mä oon nyt. No, haluatko sanoa jotain terveisiä mustavalkoisille? Kiitos ja potkikaa paljon palloa ja hyvää kesän jatkoa. Yes. Kiitos.